Mä olen tiiviissä yhteistyössä nuorempien ikäluokkien maajoukkojen valmentajien kanssa ja se pelaajakehitys lähtee sieltä ihan nuorimmasta ikäryhmästä ja me tehdään työtä yhdessä ja keskustellaan asioista ja luodaan tehoryhmiä ja keskitytään näihin yksilöiden kehittymiseen ja toivottavasti luodaan huippupelaajia jatkossa. Semmoiset tietyt samat asiat täytyy toistua jo ihan nuorimmista maajoukkueista A-maajoukkueeseen. Että siinä on selvä linja ja niiden pelaajien on sitten helpompi ja niin kuin loogisempi kehittyä siinä. Jotkut akatemian pelaajista, niin kyllä niiden harjoitusmäärät on jo ihan kiitettävällä tasolla ja mitä siellä harjoituksessa tapahtuu, niin se on oleellista. Eli se harjoituksen laatu. Ja varmasti on tilanteita ja pelaajia, jotka ei harjoittele tarpeeksi ja näin, mutta mä haluaisin kiinnittää, ja se voi johtua monestakin syystä. Ei pelkästään tahdosta tai mahdollisuuksista, vaan se voi olla esimerkiksi resurssikysymys tai yksinkertaisesti ei mahdollista matkustussyistä tai näin. Mutta mä haluaisin kiinnittää niin kuin valmentajana siihen huomioon eritoten, että mitä siellä harjoituksessa tapahtuu. Mihin asioihin kiinnitetään huomioon, mitä tehdään, mihinkä keskitytäänkö yksilöön vai keskitytäänkö joukkueeseen, vaan haluaisin eritoten tuoda esille tämän pelaajakehityksen ja yksilön kehittämisen. Tämä yksilökeskeinen valmennus niin on sitä, että kiinnitetään huomioon sen pelaajan ominaisuuksiin, sen pelaajan rooliin joukkueessa, sen pelipaikkakohtaiseen pelaamiseen ja keskitytään pelkästään siihen tämän pelaajan kanssa, mitä se siellä kentällä tekee. Se on sitten valmentajan tehtävä nivouttaa nämä kaikki yksilöiden tehtävät joukkuepeliin, jotta sitä joukkuepeli on sitten tehokasta ja se sointuu hyvin yhdessä. Mutta jos me halutaan pelaajilta enemmän tehoja kentällä yksittäisiltä pelaajilta ja sitä kautta sitten joukkueelta, niin meidän täytyy keskittyä yksilöön ja tehostaa niiden yksilöiden panosta siihen joukkuepeliin. No, henkinen kypsyys tietysti on erittäin tärkeää. Henkinen puoli, kantti, tahto, periksi antamattomuus ja kaikki nämä asiat on todella isoja asioita siinä vaiheessa, kun halutaan menestyä. Ja meillä on nyt pelaajia onneksi, jotka pelaa Euroopan huippujoukkueessa, jotka on osoittanut, että heillä on henkinen kantti kohdallaan ja näin. Meidän tulee saada näitä pelaajia lisää ja kehittää ja myöskin ottaa huomioon tämä puoli pelaajan kehityksessä ja erittäin tärkeää.